käydä tuossa parin kilometrin päässä niin kuin kotota kaupassa hakee vähän mehua ja ottaa tällaista siinä nesteytystauko ja sit palataan takaisin kämpille. On kyllä makeeta. Ai ai ai, tätä mä tarvitsin, tätä mä niin tarvitsin. Hienosti menee, hepat tykkää. Aivan mahtava, hieno päivä. Tähän kyllä yksi semmonen jamaikalainen tupakka sopi hyvin, mutta vamo! Oi! Let's go! Hyvää päivää, YouTube. Tänään on kaunis, kaunis, kaunis päivä. Aurinkoa. Kello on 7 aamulla. On raikas ilma. Oikein semmonen aamukosteus tässä vielä läsnä. Nyt on Brasiliassa talvi. Täällä on välillä öisin voi olla 12 astetta, kun tarkoittaa, että myös kämpää sisällä on 12 astetta. Mutta god damn, kun nukkuu hyvin, kun kämpäs viilee. Käpertyy peiton alle. Tiettäksä, mä tykkään, kun viilee yöllä. Siinä on hienot banaanipuut. Aamulenkillä oli lähdössä naapurin Bruno. Tuli heittää settiä siinä vähän, että meillä on tänään vähän pläänejä. Eikä tänään on nyrkkeiluottelu Bruno vasta Naaroa. Niillä on pikkasen, niillä oli vähän semmoisia erimielisyyksiä tavallaan ja siitä sitten syntyi idea, pitäisikö ottaa pieni sparrin nyrkkeilysetti. Eli arvasta Bruno matsi tulos tänään. Aamulla nyt vähän lenkkeilen, Bruno lähtee mukaan, innostu siitä lähtee mukaan, niin hotelli Bruno nappadosta. Lenkkikamat käydään tuossa tien päädyssä. Sitten mä tuun lähikaupan kautta, pitää käydä sitä vessapaperia ja kahvia, ne on loppu. Ja sitten mä teen ihan muutamia treenijuttuja salilla. Syön aamupalan. Sitten me käydään ratsasta Brunon kanssa vähän hevosilla. Mulla on vähän ongelmia tuon toisen hevosen kanssa, että mä en saa sitä liikkeelle. Se ei liiku mihinkään. Meillä on kaksi hevosta, toinen on semmoinen rescue-hevonen, jossa on vähän hurjempi nainen. Voikohan hevosissa sanoa nainen? Narttu. Jotain. Bitch. I don't know. Ja sitten toinen, joka on vielä niin kuin parempi, se on lihaksikkaampi, isompi, silloin se on vielä papereilla, niin se ei liiku. Mä en saa sitä liikkeelle, mutta tuossa oli yksi nainen, joka oli ostamassa sitä hevosta. Ja se, hän ei ostanut sitä hevosta, mutta hänen kanssa se liikkuu. Niin ongelma on selvästikin minä. I think so. Eli Brunolla on vähän enemmän ratsastuskokemusta tällaista, niin Bruno sanoi, että se voi tulla vähän tsekkailee vähän opettaa mua noiden heppajuttujen kanssa, että on vähän riasaa ehkä noin hevosit sillä, että meillä ei ole aikaa niille hevosille, joka on vähän surullinen juttu. Et olisi kiva vaan elää tällaista farmielämää, pitää eläimistä huolta ja käydä ratsastella ja vittu mennä vaikka hevosella vaan kauppaan, sitä hevoskäyrit mennä sillä lailla, elää siellä saatanan amishelämää tyyli sähköillä ja elektroniikan kanssa. Mutta mulla on niin paljon töitä, videokuvauksia, mulla on aina jotain projekteja päällä, niin Ei oikein natsaa aika, niin tulee vähän paha fiilis siitä. Vamos! Sillä tää Brunon kanssa juoksee vähän lenkkiä. Tabom, fechou. Hieno, hyvä aamulenkki tehty. Ihan sellainen 15 minuuttia. Sitten käytiin lähikaupassa. Pojat ei ole nähnyt Brunoa vähän aikaa. Ei ole sinä kuin Jessi voisi praagu, mistä iä sen täällä feliz pa. Ei ole sitä maista manju, ne? Jees, muuta maista manju. Pojat on kasvanut. Oho! Sitten mennään vähän tsekkaile hevosia. Morjesta!
Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt. Ja ilman muuta, kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereillesi. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kova ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eli tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Oh, você usa as dois, essa? Eu acho esses ser assim. O meu é diferente esse. Mas eu acho esses assim, vamos ver. Sitten mennään. No niin, katsotaan vähän miten hepät toimii. Nää on ollut vähän jääräpäisiä, niin Bruno tuli auttamaan ja testailee vähän uusia kikkoja. Eikä kohtaa joku tippun hevosen selästä mennä sairaalaan. Quando ele sair essa rua de chão, ele vai andar melhor. Ele está sentindo dor no pé. Porque sem sapatos. Tá. Yes? Entendi. Vamos? Vamos. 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 Elikkä nyt Bruno opetti, että kokeile yhdellä kädellä. Tää ainakin toimii yhdellä kädellä tää ohjaaminen paremmin. Näillä on vähän pelkoa lähteä tältä tieltä eteenpäin. Eli vamo. Oho, oh, caralho. Oli. Ripulit tuli. Hätäripulit. Oi, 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 oi. Tää haluu vaan syödä tuota vitu heinää tosta koko ajan. Kaunis päivä. Siitä lähti äsken naapurin lehmät kaikki teurastamolla. Tai ei kaikki, mutta puolet varmaan lähti. Sitten mennään. Tää meidän rescue-hevonen menee hyvin, mutta toi hevonen, joka me ostettiin niin kuin ammattilaiselta, niin se ei liiku. Eli se, no kyllä se liikkuu tuolla kepillä. Mutta nyt se laittaa vastaan, se yrittää kääntyä koko ajan. Joka on aika outoa. Tämä rescue-hevonen, joka me ollaan nyt niin kuin pelastettu, tämä oli ihan nälänhätä kuolemassa siis. Me pelastettiin tämä, me ollaan ruokittu tai hoidettu kaikki haavat kuntoon. Tämä tottelee, tämä tykkää meistä tosi paljon. Ja tämä on vähän semmoinen boss lady niin sanotusti, että tämä vähän kiukuttelee vastaankin, niin kuin, kun me ruokitaan toista hevosta. Niin Mutta tämä menee paremmin, paitsi tämä, mitä se ei tykkää. No niin, Mimo, mennään. Hyvä. Makauta. Nyt tää lähti toimimaan. Me laitettiin nää hihnat paremmin. Tää uutta tekniikkaa.
näitä aamulenkille hevosten kanssa. Elämä on hyvää. Tää on tosi hyvä terapia mulle kyllä nyt. Ollaan vähän mietitty, että mitä me näiden hevosten kanssa tehdään, kun ei ole aikaa näille hoitaa, mutta mä nyt yritän kaikkeni sille, että mä saisin näin hevosia paremmin yhteyden ja kävis vähintäänkin kerran tämmöisellä vähän pidemmällä hevoslenkillä ja hoidetaan niitä hyvin, niin ehkä ne lähtee sitten tottelemaan meitä ja niiden kanssa saisi sitten niinku tämmöistä terapiahoitoa. Aina mä oon jotenkin töissä, mä haluan vaan tehdä koko ajan töitä ja sit vittu vähän töitä lisää. Pitäis elääkin tätä elämää. Mä mietin, että tää eläimien kanssa oleminen ja hevosin yhdistyminen, niin tää voisi olla tosi hyvää sellaista terapiaa mulle vähän vastapainoa. Ja sitten ehkä ne työtkin menee paremmin. Niin. Ajan organisoimistahan se vaan on. Rutiineja ja tällaista. Aina sanotaan, että ei kerkeä, mutta ottaa sitä aikaa muista asioista sitten pois. Mutta täällä on kyllä maisemat kohillaan. Tosi hyvin menee. Ei mitään ongelmia. Jumalauta, me siis laukattiin ja juostiinkin näillä hevosilla. Pikkusen jänskättiin, mutta meni hyvin. Ei näistä tippunut selästä. Että sitä ei kyllä viittin yhdellä kädellä lähteä kuvailemaan samaan aikaan, kun mun sen verran tutis puntti. Mutta hienosti menee. Hepat tykkää. Aivan mahtava. Hieno päivä. Tähän kyllä yksi semmonen jamaikalainen tupakka sopisi hyvin, mutta nyt on tällä hetkellä pienimuotoinen breikki siinä. On ollut viimeksi, mä olin kuukauden polttamatta. En oikein huomannut mitään efektiä elämässä. Mutta mä oon nyt tässä hetken aikaa polttelematta ja katson, että tapahtuuko mitään, huomaanko mä jotain eroja. Mä pelkäsin aluksi, että mä en saa öisin unta, mutta ei mitään semmoistakaan ollut. Kattokaa näitä maat. On täällä kaunista. En muuta bonito ne. Cara, essa casa na lá fica bem localizada, né? Ele tem piscina muito bonita em cima também. Muito legal isso. No, cara, tuossa parin kilometrin päässä niinku kotota kaupassa hakee vähän mehua ja ottaa tällaista siinä nesteytystauko ja sit palataan takaisin kämpille. On kyllä makeeta. Ai, tätä mä tarvitsin, tätä mä niin tarvitsin. Ai, siinä on melkoinen hutti. Aqui em Brasil chamamos chalazinho. Chalazinho? Chalazinho. Chalazinho. Yeah. Esse é muito bom chalé pra acampar final de semana. Yeah, sim. Passar com os amigos, cara. Isso. Yeah. Eikä täällä Brasiliassa ihmisellä on niinku mökkejä. Vähän niinku ton kaltaisia, mikä toi on. Ja oikeastaan toi meidänkin mökki, niin se on kesämökki. Et Suomessa meillä on kans kesämökit. Niin tää on tommonen viikonloppumökki, että mennään niinku grillaille ja laittaa vähän planta-aseet kuntoon sun muuta, mitä brasilialaiset tekee. Mutta me päätettiin ostaa ja asua tollasessa. Että no kai se on ehkä osittain jokaisen suomalaisenkin unelmat, vois vaan elää mökillä. Niin me tehtiin vähän niinku se brasililaisten unelmat. Me ostettiin tommonen pikku farmi grillimökki ja alettiin asua siellä ja laittaa siellä asiat kuntoon. Että meillä on tämmöistä elämää tämmöisissä maisemissa, elämän valintoja. Tää on hoppaa, pitää mennä pois autojen auto. Eikä hevoset stressaa noista autosta mittenkään. Ja tää paikka, missä me asutaan, tää kaupunki, niin täällä on siis kaikilla melkein hevonen. Että tää oli vähän niinku se juttu, että maassa maan tavoilla ja kaikilla on heppoja ja pieniä plantaaseja ja kaikki on kauboita täällä. Tää on hirveästi kaikki rodeotapahtumia sun muita joka viikonloppu. Você conhece ele? Sim, amigo. Ele tem muito cavalos também. No niin, me jatketaan ratsastusta kohti kauppaa. Katsotaan, mitä kaupasta löytyy. Nyt ollaan saavuttu tähän kaupalle. Tässä on lähiputiikki. En ole ikinä käynyt. Tässä oli vesiputoukset. Ei ole ikinä käyty sielläkään. Parin sadan metrin päässä runnun mukaan. No enää kattoo. Lähetään yitsiin. Tudo certo? Tudo certo. Oi.
Obrigado, hoje é muito bom dia. Isso, cara. Ó, esse Morro da Pipa, pessoas voar lá em cima, lá, ó. Morro da Pipa, né, lá? Morro da Pipa, yes. Você pode ir tudo lá, top todo de... Todo tipo de pessoas, caminhada, cavalgada, de moto, de carro, chega aquele acesso. Top 10. Top 10, aqui, é isso. Ponto turístico, Canelinha. Vamos lá uma dia, não yes, hoje, mas uma yes. dia juntos, né? Vamos fazer vídeo. Podemos assar carnes, tomar sucos lá em cima, muito sério? Bom. Muito sério? Bom, muito. Uou! Eles têm fogão ou como é caro? Eles têm churrasqueira feita com pedras, muito bonita para assar carne. Caralho! Muito bom o lugar. Eli tuolla ihan huipulla, vuoren huipulla, tuolla noin. Niin sinne voi mennä grillaamaan. Toi varmaan, pitähän toi korkea, en tiedä, mutta videolla ei varmaan saa ihan käsitystä. Mutta joku päivä voitais käydä tuolla sitten, ehkä seuraavassa V-logissa. Mennään tuonne grillaan tuonne vuoren päälle. Voi olla pikkusen makea homma tämmöisellä kelillä. Täällä tehdään tosi paljon tiiliä ja puuta. Mä ostan itse asiassa tai käyn hakemaan tästä viereisestä paikasta, minkä ohi mennään nyt, niin mä käyn hakemaan sieltä aina puupölyä tonne heppatalleihin, mihin ne sitten pohjamateriaali, niin pääsee kuset ja pasket siivoamaan siitä, hepolla mukavempi olla siinä. Niin tässä mä käyn aina hakemassa natskuja sitä varten. Oi kun Mimo tykkää, niin hirveästi tykkää tästä. Tää on kaunis päivä. Mimu, mennä syömään vähän vettä. Oh, caralho, ela é muito quente. Oh, yes. Käykö heppa vähän kierroksilla, niin? Jum, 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 jum. Vähän hikoili hevonen. Oh. Niin, hienosti meni. Esse não é muito bonito lugar, mas aqui, todos aqui tem cachoeiras aqui. Tem? Todo bairro aqui tem. Tem mais perto uma cachoeira? Tem mais. Quantos metros? Uns 300 metros, por aí. Noni. Hepat pääsee vähän lepäämään ja me päästään tuohon vähän pulahtamaan. Hui. Ai vitsi, mikä vaibi täällä on. Oh, semmonen sademetsän raikkaus. Kelatkaa sitä hetkeä, kun tulee jotain tekoälypuhelimia, semmonen kuin ilman kosteus. Ja no onhan nyt VR:llä se olemassa, mutta sillä, että kaikki se viba haju tulis videolta mukaan. Oi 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 oi! Alien man! Bruno Bludas! Kattokaa tätä vibea, äijät. Oh. Essential! Ese bo, ese bo! Tuli se? Bo, bo! Appa! Hui! Yeah. Bruno sanoi, että täällä on semmosia pieniä panttereita. Eli tossa me nähty yks hevonen ja sillä hevosella oli haavo. Joku oli hyökännyt sen kimppuun. Mikä, mitä vittu on tapahtunut? Joo, täällä alueella on semmosia panttereita, vittu jotain semmosia vuorileopardeja, vittu en mä tiedä. Eli aika lähellä meidän himaakin sellaisia vittu löytyy. Sitten on semmosia kapivaaroja, semmosia koiran kokoisia hamstereita. Meidänkin koiran kimppu hyökkäys, joku me ei tiedä mikä sen kimppu hyökkäys. Kelle kaunin maa? Kattokaa tätä. Temo on muito mais lugar bonito aqui também. Mas esse é bonito também. É. Yeah. Let's go. Timo! Oh, fresh! Oh. Yeah! Ah.
Oh. Joo, tuli fresh olo. On lämmintä. Top. Vamo! Ai. Ai ai. Kench. Serklassa. Sit jatketaan. Lähetään. Oho. Sattulaa. Kattokaa nyt näitä maisemia, ihmiset. Ai, tän takia mä asun Brasiliassa. Que legal. Muito bom. Sit lähetään kauppaa. Juodaan vähän tota mehua ja Gatoradea, vähän nesteytetään kroppaa ja sit täältä valmistautuu boksingiin. Sitten pysähdyt kaupalla. Tää on tämmönen brasilialainen paste ja lihapiirakka, lihaa sisällä ja sitten tota marjamehua. Hyvä tämmönen pieni snack tähän väliin. Ja sitten matka jatkuu. Että on hyvä päivä. Tosi, tosi hyvä fiilis. Hepat jäi tähän viereelle, laitettiin vaan. Kui siisti jäi, vaan ratsastat lähikauppaan vähän snackseille täällä aurinkoisena päivänä. On kyllä makeeta. Ainut virhe oli se, että mulla on tää mun pitkähihainen päällä. Pakko pitää tätä päällä. Mä otin teepaidan pois alta, mutta tässä on taskut. Mulla ei oikein noihin housun tai shortsien tasku, ei oikein puhelin pysy. Niin pitää vähän. Jos pidän ottaa vyöhälaukku. Se on kätsy. Sitten on hepat, ratsattu hepat vähän. Hikoli oli kiva reissu. Hepat on tosi onnellisia. Sitten tää heppa-aitaus siivota vielä. Ja sitten ruokitaan hevoset ja tämmönen hepparetki. Tää oli tosi magea juttu. Ensi kerralla meidän täytyy ehdottomasti ottaa sille tuota mellu mukaan. Bruno ottaa oman hevosen. Pakataan vähän grillattavaa. Mennään vähän isommille vesiputouksille. Oho! Mennään isommille vesiputouksille sitten. Chillailee uimaa ja grillaa. Siitä on niinku hyvä päivä tehty, niin sellainen täytyy ehdottomasti tehdä. Käydä vähän eri mestoissa. Mutta opin paljon, juostinkin. Vitsi, kun olisi voinut kuvaa sitä, kun laukattiin täysiä. Se oli kyllä mageeta. Hyvin meni, opin uutta. Tää oli siisti päivä. Mahtavaa. Eipä siinä. Nyt siivotaan paskat heppa-aitauksesta. Ruokitaan hevoset ja juodaan vähän elektrolyyttejä, hiilihydraatteja, joita ollaan tässä itsekin menetetty tässä kuumuudessa ratsastaessa. Ja Bruno, ja tehdään sitten Brunolle hammassuojat ja sitten vähän aletaan lämmittelemään ja boksailemaan. Sitten aletaan grillaa, käydään hakemaan kalaa. Almost fussy churrasco compassion, eh? Yes! No niin, Aaro, mikä fiilis on? Hyvä fiilis. Okei. Okay. Päästään vähän snackiin Brunoon. No niin, koot lähtee. Koot lähtee. Paljon Saar painaa? Katsotaan, onko vaaka mukana? Ei ole mukana. Paljon? 63 about, 62, 63. Bruno, como voi olla peso? 76 kilos. Meidän 66? Joo. Eikä? No se on sama painoinen. Voisi tehdä mesmo altura, pituus on sama. Oma vähän pidempi. Si. Poco centímetro vielä. Okei. Padrão corpo mesmo também. Acho que sim. Sí. Tein só 3 kilos diferença. Você tem 3 kilos mais. So. Tá bom, vamos fazer a proteção. Sit lähdetään tappeleen. Okei. Okay. No podemos fazer socos abaixo aqui. Ei saa lyödä tätä lammas. Yeah. Então não pode fazer esse. Aqui, pum. Aqui. Você não pode fazer socos aqui. Ele tirar, você não pode lutar aqui. Yeah. Aqui. Tudo assim, pum. Proteção você. Suoret itses. Saat itses tässä nyt. Você precisa... Você, una ajuda você. Sou juiz. Lembra proteção. Muista puolustuvata. Você quer parar? KO? S.
Haluat luovuttaa, pitää tauon, polvi maahan. Mm. De pois nos temos 10 segundos para descansar. Eu vou perguntar, você quer continuar ou não? Quer continuar? Tá bom, vamos. Mm-hmm. Mä polvi maahan, 10 sekkaa. Mä kysyn, haluatko jatkaa vai et? Mm. Jos et halua jatkaa, sit on siinä, hävisit. Jos haluat jatkaa, sit jatketaan. Quando ring, ping ping, você parar. Você vai só ping ping, no. Mhm. Mhm. Tipo, pimi, palo. Isso. Yeah. Kello lyö, sä lyö. Sä vaikka se on matkalla, niin sä yrität stoppaa sen. Pose vai, ovi, 3 sekundus, ping, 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 ping. Mm-hmm. Sabi. 3 sekkaa piippaa, eli sä tiedät, että se on tulossa 3 sekuntia. Temos 2 minuuttos, 2 minuuttia. Descansar 1 minuutto ja 15 sekundus. Minuutti 15 sekkaa taukoa. Bruno descansar aqui, Bruno lepää täällä. Aro descansar aqui. Tá? Sim. Sim? Sim. Tudo certo? Sim. Eu não posso ir aqui dentro do ringue. Estou fora. Mas estou pronto todo o tempo para entrar para a luta. Mä vou kehässä, koska tässä vähän tilaa. Mut mä tuun heti sisään, kun pitää lopettaa. Atenção! Quarenta segundos! Trinta segundos! Segundos. 20 sekkaa. 15 sekundos. 15 sekkaa. 5, 4, 3. Oh, ah, jatkuu. Okei, para. Descansar. Descansar. Sen. Tänne tää Bruno vähän tuhlaa energiaa. Yeah, buddy. Pronto? Valmis? Sim. Lutar! Para! Para! Oh.
Boa. Okei. Reis. Jois. Tässä voi kolme sivua. Jee. Pysäät. Kyllä. Okei, pochi. Jee. Tässä saa puse. Tässä saa. Vamos. Oi! Mitkä fiilikset? Hieno, pari erää. Pari erää vielä, hauska pitoa. Pari erää tätä. Pistää vikas eräs pari tykkiä. Vielä Brunolle. Tossa sai ekan maistiaisen. Joo. Ei paljon muuta. Ei paljon muuta. Äijä kyllä ihan pudare. Rankka homma, kunta. On kyllä. Kaikki hyvin? Kyllä. Vettä. Onko se pronto? Onko se maamista? Kyllä. Luta! Hyvää työtä. Nyt lähtee. Viimeinen roundi. Grande finale. Arvoa kaikki hyvin? Kyllä. Viimeinen. Ultimo roundi. Ei ultimo. Só 2 minutos. Aí. Último round de 2 minutos. Aham. Pronto? Pronto? Sim. Luta. Vai. Não mais. Muito bom! Muito bom! Primeira vez minha luta. Sim, senhor, muito bom! Você lutei tudo! Eu parei e chute! Boa, boa! Ai, 6 minutos é muito longe! Muito bom! Só estou energista, herra! Só sou louco! Sellaista kyllä. Voit on kovia, mutta sä voitit. Muita bomba, amigo. Parabéns. Okei, sitten vedetään vielä. Noin. Sitten. Test original. Ensimmäinen voittaja löytyy sinisestä kulmauksesta Aaro Machine Gun Karjalainen. Hyvä.
Muito bom. Maria, vitu, kulle pystyssä kato sen jälkeen. Joo. Eu aqui, baixei ele. Ele queria continuar. Oli hauskuus vasta alkamassa. Hauskuus vasta alkamassa. Tässä on jutellut. Onko Rikulla jotain naisia? Ei. Onko brassinainen? Ei, suomalaisia. Ei kannata, latinoperi on vitu hullu. Niin, Suomessa odottaa. Sitten kun palaa Suomeen, sit siellä on kiva. Siis mutsi sanoi mulle just, että latinoperi on ihan hullu. Ja sitten niin Melissa, sinussa on myös latinoverto. Mä et, ai niin vittu onkin. Tää on monta asiaa. Alright. Ei löydetty kalaa, niin sitten grillattiin. Ja sinäkin halusi niin kovasti vai? Sinäkin halusi niin kovasti lihaa vai? Niin, kyllä. Sinä odotat vuoroasi, niin mene sinne. Iltasatu pitäisi kertoa, mutta ei ole iltasatu, mutta mulla on tämmönen lyhyt tosi tarina, mitä tässä kävi. Yksi päivä olin tulossa himaa. Olin tuossa lähiportilla justiinsa ja mä vaan katsoin, että tässä mun kotitieltä oli tulossa musta mies, ja sillä oli pyörä. Ja mä olin silleen, että hetkonen, että oliko toi niinku mun? Että onko mut just nyt ryöstetty, tiedätkö? Mä olin silleen, että oh fuck, että tuliko toi mun pihalta, että onko mut pöllitty, tiedätkö? Just. No ei siinä mitään, mä tuun äkki autotalliin tsekkaamaan, ja ei siellä, se oli edelleen autotallissa kahlittuna, kyselin ruuan perään. Hyvää yötä.